Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Tyttö nyt hiljaa. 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 Avaa! Ossikin oli jotenkin ihan mahtavaa. Kerro asiasta poliisille. Ja kaiken huipuksi Jenni ilmestyi toimistolle valittamaan sydänsurujaan. No ei kai. Oi. Mä oon ihan poikki. Mutta mites? Höpö. Vai haluatko... Me ei sitten vissiin mennä naimisiin. Kumpikin käy, sä saat päättää. Tyttö nyt hiljaa. Muuta se jää. Tää on tehty iso... Ovi auki! Rakkaudella, hellyydellä. Ja vielä pesäpallo mailoilla. Höystittele. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Ja mitäs juomaa mademoiselle ottaa? Ihan vettä vaan. Mitä helvettä? Mä kerron asiasta poliisille. Tyttö nyt hiljaa. Pakkohan mun on jotain tehdä.